No, Englannin bulldogit tunnetaan hengitysongelmien lisäksi myös tietenkin tästä ryppyisestä ihosta. Niin minkälaisia vaivoja sen suhteen näillä koirilla on? Mun mielestä oli hauska tarina tähän alkuun, just ennen kuin tää tuli mulle tää kaveri, Vini siis. Niin mun yksi ystävä, jolla on ollut aina Englannin bulldoggia perheessä, oli sitten, että ensimmäisenä hankit sille vauvantalkkia. Sitten mä oon silleen, että anteeksi, mitä mä hankin sille? Se oli, että vauvantalkkia sinne ryppyjen väliin, että pysyy kuivana, ettei haudu. Okei. Mä oon kanssa just samalla, että hetkonen, että vauvantalkkia ryppöihin, miksi? Totta kai mä tiedän, että minkä takia, mutta oli tämä mulle semmoinen käsittämätön asia, tämmöinen Englannin bulldogien sisäpiirijuttu, miten hoidat ryppyjä ja ryppyjen sisältöä. Niin oli mulle vaan semmoinen, että mitä mä oon tekemässä oikeasti, mihin mä oon lähtemässä. Eihän toi normaalin koiran arkea ole. Ei missään nimessä. Ja talkata ryppyä. Niin, että mihin me ihmiset ollaan oikein tultu? Niin, välillä sitä miettii itsekin, että mihin ihmeeseen ja mihin on miksi. Se isoin kysymys, miksi, iso kysymysmerkki ja huutomerkki, miksi. On käsittämätöntä. Kyllä, ja mä haluaisin myös kuulla vastauksen tähän, että terveisiä vaan kaikille Englannin bulldogin kasvattajille, jotka kasvatatte nimenomaan tällaisia rodun edustajia, jotka eivät ole pitkäkuonoisia ja pitkäjalkaisia, niin minulle voi ilmoittautua ja kertoa, että mihin me tarvitaan näitä koiria, jotka tarvitsevat vauvantalkkia. Joo, ryppyihin. Niin.